Samuli Saarikalle, Timo Hainio, Jani Sarviluoma, Rami Aaltonen ja Ville Kuznetsov. Ja nyt otetaan kaikkia herroja heti kaksi askelta tänne oikealle. Olli näyttää siitä vähän paikkoja, niin saadaan kaikki mahtuu samaan riviin. Hyvä Toni! Pömpeli on tiellä. Onko pömpeli tiellä? Kuznetsovilla on hieno juttu, kun sitä näkyy vaan alaroppa. Naiset tykkää, kun näkyy kuitenkin tuohon tiettyyn rajaan asti. Tehdään tota sillain, että me vaihdellaan tässä sitten paikkoja, että toi Kuznetsovikin pääsee tuolta kaapin takaa pois. Olli vähän ohjelee. Ja sitten nämä kolme otetaan siihen keskelle. Ja anna tommonen asento edestä. Hyvä Toni! Joo, nyt saa hei kannustaa. Anatominen asento takaa. Hei, tää on ravintola show, täällä saa kannustaa. Ja sit käännetään eteenpäin. Tupla hauikset edestä. Hinta sivulta. Tulla hoidossa takaan. I'm sexy and I know it. Riveä selkä takaa. Ojentaa poseeraus sivulta. Vastas ja rinta. Ja most muskulas. Kiitos. Otetaan seuraavat neljä sitten ja vertailuun. Anatominen asento edestä. Anatominen asento takaa. Ja käännetään eteenpäin. Tuplahaulukset edestä. Ota vaan vähän tilaa siellä, on isoja miehiä, niin mahdollista poseeraa. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Tuplahauiksa takaa. Räisiä piiriä! Tere selkä takaa. Ojentaa poseeraus sivulta.
Muskula. Kiitos. Tulkaa tänne taakse tänne riviin seisoon. Otetaan sitten seuraavaan vertailuun sillä, että otetaan siihen keskelle Vahala Toni. Ja sinne vasemmalle puolelle otetaan Sarvilooma Jani. Ja oikealle puolelle Aaltosen Rami. Ja tumppa haulikset edestä. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Tuplahaulikset takaa. Leveä selkä takaa. Ojetaan posella sivulta. Vatsat reilu. Ja sitten vielä mouth pustula. Sairaankovia äijä! Hei, aplodi, aplodi vaan! Kiitos! Ja sit otetaan seuraavaan vertailuun sinne keskelle. Kuznetsovi Ville. Sinne vasemmalle puolelle. Hainio Timo. Ja toiselle puolelle. Saarikalle Samuli. Ja Luvulan Juho tänne. Reuna. Tuplahaulikset edestä. Ota taas tilaa vähän, niin mahdotte poseeraa. Leveä selkä edestä. Rinta sivulta. Tuplahaulikset takaa. Leveä selkä takaa. Ojentaa poseeraus sivulta. Viimeisenä on Uskula. Kiitos, tulkaa tänne viivalle.
tuomareilla jotain? Otetaan sitten yleisöstä. Ketä me otetaan viimeiseen vertailuun? Otetaan uudestaan toi toinen tänne keskelle. Ja siihen vasemmalle puolelle Sarviluoma Jani. Oikealle puolelle Aaltosen Rami. Kuka otetaan neljänneksi? Kukko! Tää on tämmönen käsiohjattu. No Juho otetaan sinne neljänneksi vielä. Tänne reunaan Juho. Ja tumma haulikset edestä. Leveä selkä edestä. Painetaan mikkiä rintasivun. No niin, anna taas aplodia! Tuplaukset takaa. Tavaan äijä tekee kauheen duuni täällä kuumissa valoissa. Leveä selkä takaa. Ojetaan poseraus sivulta. Sitten loppuu kiukulla. Maus postula. Yeah! Sitten otetaan nämä takarivin äijät mukaan. Paus down! Samuli Saarikalle, Toni Vahala, Juho Lukula ja Jani Sarviluoma.